Moi! Täällä 3 aamunavaus. Sulje silmäsi. Kuvittele olevasi rauhaisessa puukirkossa, joka sunnuntaisessa Jumalan palveluksessa. Näet vanhuksia, uskonnollisen perheen ja rippikoululaisen. Eikö totta, että mieleesi juolahtaa jotain epäsovinnaisia asioita, joita voisit tehdä? Tässä tilanteessa voisit aiheuttaa skandaalin lukemattomilla eri tavoilla. Yleisesti skandaalin aiheuttamiselle pienessä mittakaavassa antaa houkuttelevan pohjan tilaisuudet, joissa odotetaan tietynlaista etiketin mukaista käytöstä. Näitä ovat muun muassa muodolliset juhlat, kokoukset ja työhaastattelut. Hermostuneelle puheenpitäjälle sanotaan usein neuvoksi, että kuvittelee yleisönsä alasti. Tämä tilanne olisi kuitenkin painajaismainen skandaali esimerkiksi Brysselissä EU:n huippukokouksessa, kuten sekin, että puhuja olisi alasti. Useimmissa tilanteissa skandaalin aiheuttaminen on hyödytöntä ja saattaa aiheuttaa yleistä paheksuntaa skandaalin aiheuttajaa tai aiheuttajia kohtaan. Siksi ensi kerralla, kun taas ajattelet aiheuttavasi skandaalin, harkitse ajatuksen toteuttamista toiseen kertaan, myös muiden tunteet huomioon ottaen. Muista, että skandaalin aiheuttaminen saattaa muuttaa muiden asenteita sinua kohtaan negatiivisempaan suuntaan. Minulla täällä Keskusradion puhujakupissa olisi uskomattoman hyvät mahdollisuudet aiheuttaa jonkinlainen skandaali, mutta teidän ansojastanne, makoisat lykkiläiset, en tee sitä, vaan päätän tämän aamunavauksen just läppään lauluun. Voit nyt avata silmäsi. Meidän luokalle tuli uusi tyyppi. Hän halusi mukaan poliisjengin ja seuras aina jengin perässä 5 metriä muista jäljessä. Kirja rahoilla maksoi jengin energia juomat jipi. Äijä oli hyvä äijä juhu, halus mukaan jengiin niin kovasti. Viimeisellä koitoksella en kun kokessaan poika apinoi ja näytti vastauksensa luokan kovisjengin pääpahikselle ja Rexin kautta lensi koulusta pihalle. Avonaisesta ikkunasta kuulin pojan kaihoisan surullisen laulun. On yksinkin kivaa.